Mitataan Samulista säteilytasoa. Ei mitään. Ihan puhdas kaveri. Matti. Mitä? Oi, kauheet gammasäteilytasot tulee tästä. Pihalla tutkittiin ihmisiä, joita todettiin yhdestä ihmisestä poikkeavia. Me oltais testaa teiltä elintarvikkeita, joita olisi poikkeavia. Joo, 65 Pekkarelli. Okei, saanko nyt katsoa, mistä te ootte? Ollaan Se on SSUK. Okei, miksi toi on nyt lyhenne sitten? Tää on tää Suomen säteilysuoja. Säteilysuojakeskus. Tää on tällä riippumaton järjestö. Okei, no mun pitää nyt varmaan huolestua tästä näin. Ei tästä nyt kauheasti kannata huolestua. Ei tää ole mikään kauhean suuri säteilytaso vielä. Voin näyttää tämän meidän tiedotteen. Niin. Aika raju oikeesti. Mä oon vielä raskaana kaiken lisäksi. Koska sun lapselle nyt jotain sitten. Jos sä niin nopeasti lukaset sitä, niin se nyt on niin varmaan se. Joo. Okei. No hyvä, ettei tarvii huolestua. Joo. Katsotaan varmaan hernekeittoa tänään, koska me otettiin tosta meidän leikkimittari niistä teidän kalaruokaa syönnettiin vähän kohonneita säteilyalueita. Mä luulen, että meidän täytyy hernekeittoon tyytyä. Hyvä ruokahalua. Kiitos. Ollut Japanista. Joo, totta kai. Just Sussu. Mikäs tää sussu? Aivan. Me suoritetaan Täältä ydinvoimavastainen performanssi. Ei, nyt ihan säteilymittauksia. Miksi suoritatte säteilymittauksia? Tällaisia riippumattomia. Me ei lueta noihin virallisiin säteilymittauksiin. Okei, hienoa, hyvä. Päivä. Päivä. Suoritetaan riippumattomia säteilyvalvontamittauksia. Se on japanilaiset kirjallisuus mahdollisesti kauppaan. Japanilaiset kirjallisuus ainakin on tuolla seinähyllyllä löytyy muumeja.